Ja tervehdys kaikille mitä parhainta sunnuntai-iltaa jokaiselle Hellet Lusin ystävälle. Minä olen kapteeni Knarfi, FLL striimaan ja striimaan teille tänään pelin toisen roundin HTDtä vastaan, saksalaista HTDtä vastaan, eli FLL vastaan HTD. HTD pelaa tänään Saksalla ja FLL pelaa Jenkeillä. Eli mennään ihan perinteisillä komppisäännöillä. Saksa ei saa käyttää Pantheria, Nodeja ei saa tuhota H6:sta. Yksi tykki ja yhdessä tykissä yksi henkilö. Ilta tuleekin sitten Snipuja HTDltä. Oi kun tulee, oi kun osuu, ei ihan. Pikkasen. Siinä ei ollut kuin sekunnista, oi nyt. Sitten pamautti. Mistä siellä oikein ammuttiin? Jumalan kautta, siellä ollaan kuule menty tonne katolle. Bunkkerin katolle. On ne ketkuja. Sieltä sai hyvin pois. No niin, sitten katsotaan. Elikkä sieltä tulee sitten vaunuja. Pari kappaletta suoraan pointille. Käppi voimaksi. Täältä mummon talo on sitten otettu haltuun HTDn puolesta. Eteläpuolella näyttäisi olevan kanssa aika ikävästi tuolta HTD. Nyt sitten kunhan ei kauheita tapahdu ja sieltä lähtee ensimmäinen rekovaunu. Käppi on päällä kyllä FLLlle. HTD vetää pitkää linjaa kyllä tässä. Tässä näin. Sieltä on tulossa sitten tankkia kanssa. Siellä on medium-vaunu tulossa pointille. Taitaa jäädä kyllä tuonne vähän taaemmas. Käppivoima pysyy kuitenkin FLL:llä. Tietysti tosi harmillisesti kun tää menetettiin tää rekka tästä näin, niin täällä ei ole nyt sitten pohjoisen puolella. No on itse asiassa on sinne saatu kärjessä. Hieno juttu, hyvä juttu. Mennään vähän taaemmas, niin nähdään sitten vähän paremmin, että no niin, siellä on sitten Kaltsu ja Vau-porukka ja Vau onkin tänään sitten Squad Leadin hommissa, ei oo blänkkimässä tällä kertaa. Hyvältä näyttää, että miesylivoima on, mutta yllätyksiähän no nyt on ainakin sitten annettu infota ainakin. Keke ainakin kattelee sinne malliin, että Vau sitten juoksee siellä. Metkö ei mene sentään puukkoa hakemaan, mutta hyvä näköistä vaihtoa on kyllä. Käppi tosiaan pomppii nyt. Finni on varmaan menossa tuonne siilojen päälle, että näkee hyvin tuonne mummon talolle ja ihan muutakin tuonne koko pointin alueelle. Täällä onkin sitten mielenkiintoinen. Mitäs täällä oikein yritetään? Onkohan tää JB:ltä joku harjoiteltu juttu, kun näkeekö JB tosta? Sieltä ainakin yksi putoaa. Oi. Nyt sitten. Oi! Pindi ei! Voi, JP tippuu sinne. No. Aina ei voi voittaa. Ei edes joka kerta. Ja siis JP siis tosiaan vei tämän rundin. Nyt näyttää kyllä hyvältä FLLtä kyllä, että sieltä on nyt tulossa sitten medium-vaunu ja se on Oddi-vaunu ja tuhkistus ja Ratutit Mr. God Mode ja Oddi sitten johtamassa vaunua. Siellä Kutsero saa nyt kyllä Haronilta sitten laakin kylkeen. Toinen medium-vaunu on tulossa myös matkaan. Aika hyvältä näyttää. Se on sitten Dolphinin siellä on sitten johtamassa vaunua Endomundoja ja lentäjäkoiran kanssa. Hyvältä näyttää, että vaunun ylivoima näyttäisi ainakin olevan. Siinä on yksi mediumi, yksi rekoni, yksi luksi, toinen luksi ja muita vaunuja ei olekaan. Että tässä on nyt sitten aika hyvältä näyttää.
Katsotaanpas miltä toi sitten kummalle tää nyt sit valuu. Et eteläpuoli on kyllä ihan täysin HTD hallussa, mutta sieltä yritetään sitten. Bulle haluu mennä tosta ohi. Ei löydä Garrisonia, mutta menee tosta ohi. Sen verran, että on tietossa, että sitä on lämmitettynä. Siellä tosiaan nyt sitten mediuvaunu on aika yksin tuolla, mutta ei ole vielä mitään hätiä. Mä veikkaan tuosta P4 on varmaan jonkinnäköinen tieto. Kunhan siellä nyt ei sitten peitata tota mediuvaunu hakemaan tota pumaa tuolta pois. Ja nimittäin mediumvaunulla kyllä aika ikävästi kylki auki muuten. Oi, mikäs siellä? Siellä on mediumvaunu sitten. Kerkeekö vielä? Kerkesuojaa, ei mitään hätää, ei mitään hätää. Se on oikein, toi oli oikea veto. Yksi monkki siihen eteen. No nyt sit tulee tää P4 tulee tätä kyllä kovaa. Missä se toinen vaunu on? Onko tästä sitten tietoa, että niin näkeekö tosta smokin läpi? Oi, kyllä näki. Kyllä näki. Sen verran kerkes haittumaan toi. FLL kuitenkin ottaa pointin. Että hyvältä näyttää ainakin näin aluksi. Siinä tungetaan nyt sitten tosiaan eteläpuolella sit vähän enemmän. Oli vähän hitaampaa toi eteneminen, mutta ei mitään. Hitaasti, mutta varmasti. Sieltä tuleekin nyt sitten vaan 2 tankkia tonne. Onks nämä molemmat täysiä? Kyllä molemmat on täysiä. Ja nyt siinä on oi ku kimpos ikävästi. Oliko siellä HE-piipussa kun ei mene läpi. Hyvä Jonnu. Sieltä antaa kylkiäisiä P4 kerkeä lataa. Oi ja sieltä lähtee sekä vaunu että Jonnu. Pahasti näyttää Dolphinin vaunua mennessä tänne etelään, varmaan jotain koukkua hakee noihin vaunuihin. Tai sitten korkeampaa alustaa siellä meneekin. Jos ne aika kovaa saa nyt kyllä mennä tuonne pointille, että pahalta näyttää. Tässä sieltä hyppäs P4 nyt sitten porukka pihalle ja kaikki kuolee siihen. P4 taitaa olla tyhjä. Makupekka antaa sieltä. Veikkaan, että Tore jätti kyllä joku muu kuin Makupekka, mutta sehän ei meitä haittaa, koska se, että saatiin pois, se on se tärkein. Taisi olla Jenkin satseli. Näytti assaulttina pelaavan, niin taisi satselilla napauttaa pois ton P4. Oi, kun vielä spela. Oi, kun nyt sitten siellä lähtee sitten voidaan spela taitaa läsäyttää singolla sitten, että jos hän ei tänne jää, niin tänne ei jää muuta kukaan. Käppi on puolustamassa, hyvältä näyttää. Katsotaan näitä pointteja, eli tosiaan Chappeli on keskipointtina, siellä on tosiaan nyt toi puolustus päällä, hyppii vähän ees takaisin tällä hetkellä, mutta se ei mitään haittaa. Siellä on ensimmäinen heavy-kentällä, se on Oddi, Ratut ja Tuhkis tulee nyt sieltä sitten kannattaa ajaa tuohon hillin päälle ja sieltä sitten vähän kattelee paikkoja. Sitten täältä on Rekon vaunu, täällä on Letaali ja Drago ja Karko, eli sitten lähtee varmaan vähän tuonne antamaan painetta ja tuli tukea tänne etelän kavereille. Siellä on Pyhimys ja JTR menossa. Nyt tulee sitten Bombing Run ja tää on FLL Bombing Run. Paikotus oli oikein, mutta ei tainnut. No nyt sieltä lähti sitten muutama kaveri. Aika jännä, että sinne pistettiin 2 KK:ta yhteen taloon, mutta sen ei haittaa, jos pysyvät siellä käpin ulkopuolella. Puolustus toimii heti kun vaunut saatiin pois. Rekovaunu tuhottiin myös tossa, kun katseltiin karttaa. Että nyt on FLL tullut kyllä niinku haluaa nämä pisteet ja sarjataulukkohan näyttää siltä tosiaan, että HTD on ensimmäisenä. FLL-paikotusta en itse asiassa kattonut, enkä sitä rupea nyt katsomaan, mutta HTD on ykkösenä kuitenkin. Ja tulee sitten Julo tulee yksin täältä pohjoisen puolelta. Sieltä tulee nyt sitten Rekon vaunu, se on Kargo eli Drago ja Letalin vaunu.
varmaan vetää se, että aha, kato, tänne on ajettu näköjään Dolphini on vetänyt. Se on hyvässä paikassa kyllä tuo vaunu, että ei oikein pääse mistään. Missä se on se? Sieltä tulee sitten Tigeri tuolta ja onko nyt sitten, nyt näyttää siltä, että ei kun tuolla menee. Niin aivan, tosiaan se on tää. Siellä mennään itse asiassa Joonas on kyydissä. Vähän taksina siellä ja mitäs tuolla oikein? Siellä menee sitten. Hämmittää kyllä, mutta löytääkö? Kyllä löytää. Sieltä hakee Garrisonin pois. Jyvytö on nyt sitten ypö yksin tuolla pointilla. Nyt sieltä tulee sitten veivi kuitenkin. Siellä on pari OP:ta tossa. Aika hyvältä näyttää kyllä, että ei muuta kuin pojat, ei muuta kuin kulmat kiinni ja ei muuta kuin pitämään sitten aluetta, että käydään katsomassa vähän tätä pohjoispuolta, että aha, siellä ilmeisesti Joonas on tiputettu, Jonnu tossa. Siellä on, ei oo Jonnu kuin jo tunne. Melkein sama kaveri, siellä on Jonnun serkkupoika pelaamassa vastapuolella. Joo, no siellä on Joonas sitten laittoi OP:n tonne ja tuli taksilla sitten tänne. Okei, Jonnu ottaa mummon talon haltuun. Finni on päässyt sitten, on lähtenyt kuitenkin vähän koukkailemaan tonne ja kapteeni Kirmes, jos ei näe Vauta, niin katsot. Täällä on sitten Roteiden kommanderi on tuolla pohjoispuolella ihan laidassa ja Huntlessi sitten pitelee kavereita käsistä kiinni. Kaltsu sieltä roiskii menemään. Menettikö Joonas OP:nsa? Tuolla. Siellä. Ei oo vielä lähtenyt. Okei, no nyt se ainakin spotattiin sitten. Mitäs täällä tapahtuu sitten? Okei. Yrittääkö täältä sitten... Eikö nyt tuu sitten... Eikö tuu mainintaa, että... Voi. Nyt sitten... kyllä siitä jonkinnäköinen tieto on. Mitä? Okei, Puuma. Joo, no niin, sieltä HT. Kyllä siellä oli jo tila. Nyt mutta sai persaukseen kuitenkin. No ei siellä mitään, siellä on Repar Stationit. Repar Stationit käytössä, niin ei oo mitään hätiä. Aika hyvältä näyttää nyt tietysti Tigeri tältä jostain pidemmältä. Aika hyvin on kyllä päästy tänne selkään, että löytäis vielä noin OP:t mitä tuolla on, niin oi no nyt sitten tuleekin sieltä sitten laakkia se, että kyllä siellä jonkinnäköinen tieto selvästi on, että sieltä tulee porukkaa. Missäs tää Tigeri on? Kyllä tässä ihan niinku... no siinähän se onkin, aivan nenä edessä, se on aivan liian lähellä. Okei, täällä on ajettu vähän niinku tohon päälle, että toimii suojana toi, että näkyisiköhän tosta nyt sitten... Mä en tiedä näkyykö tästä niin hyvin, kun tuolla takana tosiaan ollaan kuitenkin piilossa, mutta mielenkiintoinen paikka. Mielenkiintoinen. Kekka on varmasti antanut infot tosta ja katsotaan tuleeko Appleilta presikka kohta siihen päälle. Aha, Finni antaa nyt sitten. Sieltä sitten saiko infot siitä, että onko tässä OP sitten? No siinähän se on. Jääkö Finni nyt sitten kyttäämään tätä OP? Kyllä jää, se on oikein. Sääli olisi sairautta. Ei muuta kuin antaa kylmää kyytiä vaan siihen, jos uskaltaa tulla. Ja sieltä tulee ainakin yksi. Mutta joo, kyllä Finni näkee ja antaa sit sieltä. Tätä vaan aika pahalta, että täällä ei oikein... Tietysti VV taas tulee varmaan kohta, mutta... Oi, kun siellä... Dolphini antaa sitten omille kyllä tossa, että... Kannattais FLL jäsentäminen tuonne kappelin sisälle, se on ainut mikä olisi niinku suojassa, kun sieltä tulee artia aika ikävästi päälle. No sieltä tuli Sinkoa sitten. Jostain etelästä oikein pitkältä. Tigeri tuolta lähti puskemaankin. Täällä on
aika hyvin kyllä. Melkoinen sandwichi on kyllä tossa. Tää on aika peruspaikka. Tuolla on ihan varmasti OP. Se on niin perinteinen. Kun siitä sitten annetaanko infot siitä sitten miten, niin se on sitten toinen juttu. Aika hyvältä näyttää tuo tankki. Saa pitää käppivoimaa aika hyvin. Oi nyt toi! No niin no. Sitten no varmaan oliko ketku vai kuka. Red Bulli antaa siivet sitten sieltä ja antaa nyt kyllä, ei. No onneksi sinne tuli nyt tosiaan toi Greyhoundin taksi, toi Mr. Cheron sitten sinne pointille luomaan uutta OP-alustaa. Nyt sieltä etelästä tullaan kyllä läpi, että toisaalta Ironikki on kyllä aika hyvässä muuten paikassa. Näkee varmaan just, käydäänhän me nyt ihan katsomassa mitä se meidän rakas Ironikkimme nähdään. Täällähän on tietysti myös meidän oma päällikkömme. Ei muuta. Tervehdys Alopeksille. Katsotaan mitä se meidän on kyllä aika hyvässä paikassa kyllä. On silleen, kylki on suojattuna, ei tuolta pysty näkemään ja aika hyvää paikkaa Ironikki on kyllä löytänyt. Näkee tonnekin pitkälle ja nyt tulee sitten HTD. Oi kun pyyhkii ikävästi kyllä nyt tosta Chappelin takaa kyllä. Oi kauhistuksen kanahäkki. Ei se mitään. Täällä on kuitenkin sumu. Oi nyt tuli selkää. Kyllä Jotun sitten tulee tuolta. Jonnun serkku pamauttelee sitten selkää ja pudottaa Jonnu ilmeisesti siihen kanssa. Oi nyt näyttää. Oi nyt tippui sitten viimeinenkin ukko Chappelilta. Nyt näyttää kyllä pahalta. No ei siinä mitään, siellä on vielä jymyttäjän OP. Kyllä, ei oo vielä, oi kun siinä yksi vielä, no ei mitään, ketku hoitaa. Okei, täällä on kuitenkin, oi kun tulee oi kun Red Bulli saa siihen kyllä hyvän kylkiäisen. Pomppii taaksepäin, defensi on päällä ja siellä on seuraava. Vau on sitten yksin käppäämässä tätä. Siellä on nyt sitten selvästi, se kertoo siitä, että koko voimalla halutaan HTD ja halutaan Chappelin ja siellä on nyt sitten Siegeli on sitten. Mitäs täällä tapahtuu? Täältä tulossa. Aha, täällä nyt varmaan luullaan, että täällä on sitten jotain, joku rekopaunu tai jotain. Sieltä kuuluu Kimmo kuultu. HTD Patsoni on siellä. Ja Kimmoa tulee koko ajan. Tiikerikö täältä? Aika hyvässä paikassa. Hyvässä paikassa on kyllä tiikeri, että tosta ei muuten läpi menekään ihan sitten pelkästään tykkiin. Nyt tulee Airheadi. Onko se kenen? Se taitaa olla FLLn. Vähän ikävään paikkaan kyllä tippuu tuohon ihan Chappeli eteen, että tietysti Mr. Sandels on kyllä siellä kyllä pitämässä ja Vieto on tuossa Singon kanssa. FLL otti tosi hyvin kyllä nyt tän takaisin. Täältä pohjoisesta tultiin komeasti kylkeen ja täällä Joonas sitten katte. Oi kun Julo ottaa. Ei, oliko Julo? Ei, Julo on tuolla takana. Deiteri sieltä tiputtaa. Oi kun nyt kyllä. No ei mitään, sieltä tulee nyt sitten Kaltsun porukkaa. Tulee apu. Aika paljon tulee kyllä nyt. Käppi on tässä päällä. Kokoistaa vähän toisella puolella, mutta täällä ei oo kyllä nyt ihan hirveästi sit kyllä. Softcapissa tietysti on porukkaa, mutta ei tällä niinku muuten kyllä. No niin, nyt tulee sitten toinen heavy kentällä, se on Dolphini heavy. Täällä isä meidän, joka olet taivassa. Pyhimys, olkoon sinun nimesi. Pyhimykselle taitaa tulla vaan kyllä nyt melko kylmään kyytiä. Siellä on hyvä pyhimys. Ja kuule just oikeaan aikaan nyt meidät vaan jonnekin sinne makkoilee, niin ei oo mitään hätää. Siellä annetaan kyllä. Aha, pieni hetki.
poistetaan. Siellä alkoi striimit Twitchin puolella nyt, niin poistettiin äänet sieltä, ettei häiritse ihan hirveän paljon. Mutta se on aika hyvää meininkiä, että Rekopaunu, tää on solo Rekopaunu, jäi tuohon istuskelemaan ja kattelemaan. Aika hyvältä näyttää. Siellä on kyllä tuodaan. Mikäs? Täällä on nyt sit jonkinnäköinen ajojahti menossa. Ai kun Greyhound just kerkee pilo. Luksi siellä pyöriskelee. Greyhound on onneksi huomattavasti vikkelämpi kuin toi. No, aika hyvin vetää kyllä tuo Luksikin, että ei nyt se. No joo, siellä mennään kyllä. Greyhound tekee hyvää duunia. Ajaa tosta. Okei, Luksilla. Onko tieto? On tieto. Että kato kun hyvin toi Greyhound vie ton Luxin tosta shotcapilta pois. Et ei oo mitään asiaa ja no kuitenkin tuo käppivoima on se iso juttu ja ajaa sieltä sitten yhden kaverin kokonaan pois. Oi kun Maku-Pekka antaa hyvää kyytiä, että Maku-Pekka tossa jo kertokin, että ennen pelialkua kävi tuossa vessan puolella ja toi, että nyt oli kyllä niin löysää, että toivottavasti peli ei ole. Sieltä nyt saa kyllä. Oi ku komeesti varjopuoli tiputtaa, aivan loistava, oli iso juttu kyllä toi, käppi lähtee takaisin. Se on toi tankkien käppivoima, se on iso juttu. Ja siellä on nyt sitten, oi, siellä on nyt ajettu Letaali, Drago ja Kargo oli sitten kyllä, oi kun se Luksi tulee sieltä. Siellä on nyt sitten Greyhoundin kanssa katsomassa ja siellä on myös AT, että oi nyt sit tulee. Nyt tulee lakia ja peruuttaa karkuun, mutta onko. Ei oo Repair Stationia nyt joo, se on toi hilli. Se on hyvä. Hyvältä näyttää kyllä. Nyt on linja pitää. Okei, tuolla pohjoisessa on muutama kaveri, mutta se ei vielä toistaiseksi. Karhuvaari sieltä sitten ottaa sieltä hyvin pois. Kyllä on tuolla nyt aha, se on vaihtunut. Siellä on nyt Dolphinin tankki. Missä tää toinen heavy-vaunu sitten on? Aha. Siellä ollaan sitten tultu ihan pointille. Joo. Siellä on Jonnun kanssa. Pidetään käsi kädestä. No nyt on rohkee kyllä. Okei, joo, no tykki tosiaan kyllä pitää tätä. Aika on todella rohkeeta hypätä kyllä tässä vaiheessa. Okei, Ratosi kyllä menee sinne nyt multaan makaamaan, että joo. Eikö saa sit laitettua? No joo, okei, no tankki saa kyllä. Rohkeeta on kyllä Oddin vaunu toimittaa, että uskaltaa tonne. Koska toi pohjoinen kuitenkin. Siellä on kuitenkin vielä porukkaa. No okei, no joo, no on silti rohkeeta. En itse olisi uskaltanut hypätä tossa vaiheessa pihalle. No okei, no sinne rakennetaan sitä repairia. Ja Tigerin näkyy highlightina tosiaan tuolla takana. Joo. Aika hyvin kyllä. Nyt puskee kyllä FL:llä kyllä. Mikäs se oli? Aha, se valo pukas siinä vähän aikaa. Okei, ja Sumu sitten. Sinne on laitettu niinku. Ei oo supleja varmaan laittaa, mutta ei se mitään. Oi! Lähellä oli. Oi, ja sieltä saadaan vielä laakia kyllä sisään. Nyt sitten. Ei kyllä siellä jäädä, mutta jäädään kytikselle. Onko siellä tuplashotin paikka? Kyllä siellä vähän ois tuplashotia, kyllä on nyt vähän tarjolla. Oi! Karhuvaari, hei, kyllä sä oot sen verran pelannut. Kyllä sun pitäis tietää, että ei se mene siitä läpi. Ei se mene! Veli, mä vannon, se ei mene siitä läpi. Tää ottaa kylkeen. Aha, noni. Okei, noni. Voi ei. No siellä on kyllä tieto nyt siitä, että täältä Spelovaunu on tulossa.
Oi kun antaa hyvän suojan, kun menee juuri tosta ohi. On se. Hetkonen. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Oi, nyt on Spelo. Nyt on isomunaisen miehen paikka. Anna sille sitä hyvää. Ei kerkee enää. Se on mennyttä kalua, se Tikru. Ehkä. Ehkä on, ehkä ei, ehkä. Yksi vielä. Varjopuoli. Anna se hyvää, oi kun ei ihan. Se oli lähellä. Nyt sitten Spelo ajaa äkkiä pois sieltä. Toivottavasti ai. Onko se? Kyllä siellä oli siis toinen Tigeri tuolla eteläpuolella. Ei vaan kerennyt auttamaan, että loistavasti otetaan hyvällä infi että tankki koordinoidulla hyökkäyksellä toi Tigeri pois ja sitä viedään samalla myös OP, joka oli tuossa Tigrun takana puskassa. Hei, tämähän alkaa näyttää tosi hyvältä. Siellä on selvästi FLL on tullut voittamaan. Eikä anna kenenkään seisoo tiellä. Nyt sit, oi, kun siellä annetaan nyt sit kyllä. Ei mitään, vaan on täällä tosiaan, no niin, no sieltä annetaan, etsitään sit seuraavaa koodetta. Onko tuosta Tigeristä sitten mitään tietoa, että ei oo ainakaan. Missäs täällä? Täältä on lähtenyt tosiaan, onko lähdetty eteenpäin sitten? Katsotaanpa. Ei, okei, sieltä joo, niin tosiaan täällä halutaan varmaan tää compoundi täällä eteläpuolella halutaan haltuun ja siellähän toi Drago ja Karigo oli pyörikseen kuin puolukka, sanonko missä. Letali toimii ilmeisesti taksina tällä hetkellä ja vie tonne lähemmäs pointtia, jos vaunua menetetään. Aika hyvän näköistä toimintaa on, voi kun sieltä. No niin, se vie tosaa päähän sieltä sitten. Nyt oli kyllä melkoista roiskimista kyllä. No niin, hyvä kaltsu. Tiputtaa ettei saa OP:ta pois, elikkä täällä tosiaan nyt yksi vaunu on kytiksellä täällä ja saa melko rauhassa kyllä olla. Meillä on aika hyvä näkyvyys, käydään katsomassa. Onko Ironikki vieläkin? Ei sentään. Ironikki on lähtenyt tänne. Alopeksi sitten tuolla johtaa miehiään etulinjasta sekä naista nimeltä Pentti. Eipä se oo Penttiä näkynyt, että missä meidän Pentti oikein on. Että kyllä Pentti ilmeisesti. Pentti ei kuitenkaan ole tykissä tänään, että on JTR pitämässä tätä eteläpuolta. Siellä on Pyhimys, Mallardi, Kaarlo. Okei, JTR. Oi, kun Leonardo antaa kyllä sitten. Täällä on sitten Drago. Aina selvis vielä kovia jätkiä. Onko siellä sitten. Okei, Jondo on siirtynyt nyt tänne eteläpuolelle sitten kaattelemaan. Sitten Ropsu sieltä. Patukkamies tuolla laittaa Twitchin puolella, että jännittää niin paljon jo tätä matsia, että alkoi nenä vuotaa verta. Ymmärrän, tässä on isot kuule pointit kuule tiedossa. Nyt sitten Leta oli tuossa yksin ja siellä Tikru sitten antaa, mutta siinä on kyllä tulossa nyt sitten. Oi! Kyllä, sieltä antaa sitten Endomuunto vauhdista antaa vielä vaikka ajoikin suoraan, mutta tuo vauhdista ampuminen on aina, se on vähän hankalaa. Mutta Tigeri otetaan sieltä nätisti kyllä, että oi kun oli. Ja siellähän sitten meidän juniorimies Mr. Kina on täällä sitten. Mitäs Kina?
Heitä vähän naattia sinne. Anna vähän naattia sinne. Joo, sieltä vähän. Heti vielä tuonikin. Anna vähän. Joo, sieltä kyllä. Annetaan vähän naattia. Oi, kun hyvin näkee Kina. Katsotaan, pitäis. Oi. Se on se kameran kirous. Kovaa kyllä puskee, mutta hyvin antaa painetta yksin juniorimies. Okei, täällä on nyt sitten yksi medium-vaunu kanssa. No siellä on tietysti tuolla on kylki auki kyllä tuolla Heavillä, että se menee siitä läpi. Eikö sitten... Okei, no ainakin tää P4 näkee kyllä ihan reilusti tän 76, mutta... Se ei haittaa, toisaalta kerkee korjaamaan luultavasti aika pitkälti 3 kutia vaatii, niin... Okei, ei tää P4 ehkä sittenkään näe tosta, että taitaa ihan vaan suhia tonne. Et ei näe kuitenkaan tota P4, tai 76 tuo P4. Okei, siellä on nyt sitten... Joo, siellä on yksi P4, toinen P4, Tikro menetettiin äsken. Eikä ainakaan itse, jos katsojat näkee muita vaunuja, sieltä on Luksi kyllä lähdössä pohjasta. Mut ei oo heavy-vaunuja. Ei oo heavy-vaunuja tällä hetkellä. Että Joo. Oi, kun nyt sit tuli... Okei, täällä on nyt sitten... Täällä on medium-vaunu, onks tää... Ei, kyllä tää on ihan täys porukka tää. Letali, Draco ja Kariko oli tossa ja nyt sitten osu. Ja se oli kyllä... Okei, no niin, sieltä sitten... Oi, nyt jäi matkalle. Kerkeekö pakittaa? No ei kerkee pakittaa, mut hei, nyt ei mene läpi enää. Älä käännä liikaa. Sieltä annetaan... Oi, se meni telaan. Nyt sitten... Sieltä kerkee piiloon kyllä. Joo, no tää on hyvä vaihto. Otetaan mieluummin Merikka nyt tohon kylkeen ja Dolphini voisi ajaa nyt pois tuolta. Onko tässä... Missä on lähin repair stationi sitten? Okei, no sieltä tulee nyt sitten 76 hakee uuden kulman. Se on Oddin vaunu. Siellä on... Tuolla näkyy P4. Ja Alopeksi on ottanut kanssa eteenpäin kovaa. Kattokaa tätä miehen puskua, tää on hurjaa touhua. Katsotaas vähän. Okei, no nyt sieltä on infot annettu P4, että tuolla se on. Tarkkaa merkkiä annetaan. Joo, hyvä. Kina siellä kato. Rauhassa nuori mies ottaa. Rauhassa. Ei oo aikaa vanhenemiseen kuitenkaan, että ota. Hyvä. Oi, ja ottaakin hyvä Kina. Ottaa OPn sieltä. Oi, hyvä, kerkee piilo vielä nyt kun kerkee piilo. Oi, mutta tullaan hakemaan. Oi vitsi, kun toi mikään tuuri, että tankki just katto sinne päin. Okei, no niin, no nyt on sitten boss-tiipillä lähetty. No ei tarvitse mennä pidemmälle. Mä veikkaan, että P4 ei kerkeä Oi, no niin, no siihen. No okei, toi oli hyvin käytetty. Yksi veivi siitä kokonaan pois ja... Nyt annat vaan etupeltiä tuolle P4, niin ei mene läpikään, että... Kyllä veikkaa, että se OP lähti tästä, ei se voinut selvitä. Kyllä tällä on niin paljon Artamin jauhelihaa, että... Hyvä siitä, kaunista. Ja ei pysty P4 tekemään mitään, lähtöllä tulee nyt. Kyllä, ja Sumo olisi ollut siellä varmistamassa, jos ei olisi lähtö. Kattokaa nyt tätä FLN puskua, kaunista on. Kunhan ei lähdetä liian ahneesti eteenpäin, niin ei oo mitään hätää, mutta todella hyvältä näyttää kyllä peli tällä hetkellä. Siellähän se meidän rakas Penttipe on. Täällä on näköjään tää kompaundi vielä kuitenkin sitten hallussa, että
No niin, hopeakettu. Näytähän sloppu meille mistä kana kusee. Hyvä, hitaasti, mutta varmasti. Hyvin se sloppu sieltä etenee. Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Patukkamies tuolla laittoi, että saako nyt ottaa yhden kylmän, niin minä olen sitä mieltä, että totta kai saa näin sunnuntai-iltana hyvää hölliä, kun katsotaan ja katsokaa kuinka sloppu täällä pudottaa. Ja koska siellä otetaan kylmää, niin kyllähän minäkin otan yhden kylmän. Sloppu kyllä puskee kuin hurjaa pää. Mutta loppuun asti ei kuitenkaan voida. Oi nyt sitten. Medium Faunu otti. Oi ei nyt jää jumiin. Älä jää jumiin. Oi! Kerkeet vielä. En tiedä mikä siellä ampuu. Heavy näyttäisi tuolla oleva. Oi! Kaunista on kyllä FLL:n tankkipelaaminen. Oi voi Julo, kun kävit siellä kiusaamassa, mutta kaunista on kyllä FLL:n tankkipelaaminen tänään. Hyvää meininkiä, hyvää meininkiä. Vilkaistaan vähän karttaa välillä. Kattokas kuinka... Nyt mennään siihen katsomaan tänne etelään, miltä se näyttää. Että täällä näyttää siltä, että nyt tulee bombing runi. Ja sieltä tulee muuten sitten presikka ja voi ei. Nyt lähtee muuten Dolphinin Faunu, koska se on ottanut namakeet, vaikka ei osuisi presikka ihan suoraan päälle, niin... Oi ja yläseorsi, oi Dolphini, oi kun se oli vielä aivan täsmäosumaan, vaikka ei olisi ottanut osumaakaan, niin kyllä lähtöön tuli. Okei, Luxi puskee täällä nyt sitten läpi. Ja Sandesi lähtee perään, hyvä, Jenkillä on loistava paikka. Tää on tää kattopaikka, tää on aivan loistava. Tää hyvin myös tää savu mikä tässä on, niin suojaa kyllä. Menee kyllä aika... Oi kun nyt sitten... Viekö sieltä... Oliko siellä kärisööni? Ei siellä varmaan ollut kärisööni. Nyt sitten on parkkeerattu Recon Faunu ja sen ottaa kyllä ja vie Repair Stationin kanssa. Voi kun tuo Luxi pääsi tuonne kylkiäiseen ja menee ihan nyt kyllä läpi kun heittämällä. Oli tästä pieni virvoittava hörppynen. Okei, nyt sitten lähtee. Siellä on kaksi menikkaa ja tää nyt sitten tätä. Hei, kaveri hei. Ei se edes saanut sitä Recon Faunua. Voi Jeesus, mä sanon. Aika hyvältähän toi näyttää nyt vaikka... No se päättyi yhtä nopeasti kuin alkoikin, että kyllä Joonas sieltä toteaa, että menestyt kaveri pois sieltä. Eihän sua kukaan jaksa katsoa. Mutta nyt tulee sitten muuten ikävää paikkaa sitten tää Luxi, että nyt toivottavasti Jonnu on hereillä. Nää kaksi menikkaa täällä kyllä jahtaa kyllä. Okei. Oisin ehkä itse työtänyt kyllä ton Luxin tonne, koska sieltä on saatu OP:t pois, mutta ehkä täällä on nyt sitten jotain muuta tietoa. No niin, kato, oi kun spinnaa nyt sitten ja Luxi. Se on Luxin meno, ei pääse karkuun enää, taisi mennä telat ja jää vielä jumiikin kyllä. Joo, se on meno sitten. Ei mitään mahdollisuutta jäädä enää tossa vaiheessa, kun ensimmäisen kurin otti. Niin kuin sanoin, niin olisin itsekin vienyt tänne selkään tän, koska täällä on luultavasti OP:ta. Ehkä Garrisonikin olisi no siellä on itse asiassa Garrisoni, no niin. Mut sitä tuskin olisi huomattu aika hyvässä paikassa, mutta kuitenkin. Sitten katsotaan, mitäs täällä. Sieltä 76 räjähti, jäi vähän yksin tonne ikävän puoleisesti. Ja tosiaan nyt sitten, katsotaan vähän karttaa välillä, oli tää tästä yksi hörppy samalla.
Vehvis kyseli, sanoi, että nyt on hirveä migreeni, mutta koska FL:n pelejä ei voi missata, niin täällä ollaan. Ja kyseli, että missä Kotka menee. Ja katsotaan, missä meidän Kotka menee. Ei näy tällä hetkellä vielä. No siellähän se meidän Kotka on. Kotka saikin sitten Jonnun serkkupojalta sitten selkeästi sieltä. Rauhallista on, käppi käy vähän pyörimässä. Alkaako FNL menettää omaa monument, ihan sama. Momenttiaan sitten siinä, että aika pahalta näyttää. Nyt ehkä veisin Dolphinilla tuon Hillille takas ton vaunun. Täällä kuitenkin 2 medikkaa on tuolla, hyvää käppivoimaa on. Täällä vedetään sitten medikat heittää yläpemmat ja toteaa, että eiköhän me lähdetä eteenpäin. Lähdetään eri teille ja aiheutetaan ilkeyttä ja pahennusta nyt sitten kaikille. Okei, Kellerkindi, Assault, ei. STG, okei, eli siellä on selvästi toi Satseli. Oi, kun sieltä tulee nyt sitten Puma kylkeen, no se nyt ei taas toisaalta ihaittaa kyllä yhtään mitään, että aika yksin kyllä Spelo uskallat sinne mennä. Okei, no niin, Jenkki antaa sitten. Antaa kylmän kyytiä kerkeä. Lataa. Joo, lataa jo. Noin, ei pääse rekovaunu sen pidemmälle. Että istu poika sinä siihen ja lähde hakee uutta vaunua. Koska antoi sitten singolla, että ei, kun ei garantilla osu, niin otetaan sitten singolla. Aha, nyt sitten, mikäs siellä oli? Tuolta jokin ampuu. Onko siellä AT-tykki? Kyllä. Joo, tossa välikossa AT-tykki. Sieltä tuli smokit. Ei ollut smoke varmaan, mutta onko nyt sitten, onko mitään tietoa, että vai eikö riitä? Ei taida ihan riittää tosta. Käydään sitten katsoa ihan siitä AT-kulmasta, että aika hyvässä paikassa on jätetty tuohon mukavasti pikku välikköön, että vaikea ampua, mutta ei oo kyllä, ei nää tankkia ei. Kyllä, pitäis tosta kyllä. Aha, no nyt sitten ampu vähän liian pitkään sieltä ja pudotetaan sitten molemmat. Sieltä tulee sitten Sinko Moukarilla. Sloppu ja Jonnu menee siellä sitten käsi kädessä eteenpäin. No niin, poistetaanhan nyt tää. Putsataan. Katsotaan miltä tää näyttää. Siellä on yksi Tigeri jo tuolla kulman takana. Yksi medium-vaunu tulee kastossa tietä pitkin. No aika hyvin se Dolphinin ajatuskulku nyt sitten meni, että kyllä tonne niinku halutaan selvästi high groundia kuitenkin, että vähän korkeammalle. Olisi vähän helpompi ampua. Tällä puoli näyttää aika hyvältä. Huntlessi siellä kanssa. Ottaako pyhimys? Näkykö? Näki, ainakin ajaa ihan suoraan yli, että mutta ei polta. Näyttää niinku mapista, että olisi mennyt ihan suoraan tuo OP yli, mutta ei. No, ei mitään. No nyt sitten katsotaan, nähtiinkö tätä. Kävi lämpimänä äsken. Kova on kyllä niinku Irfi kyllä niinku tää puolustussetti kyllä täällä hirveessä läjässä ollaan. No niin, sieltä tulee Dolphin. Oi, nyt lähti sitten. Olisiko se nyt vihdoinkin ollut sit se AT-tykki, mikä tuolla? Ei, vaunu, siellä on tiikeri tuolla. No niin, se oli varmaan sit se. Okei. Siellä jäätiin sitten. Okei. No nyt! Oliko se tiikeri, mikä siellä tuhottiin vai AT-tykki? Ainakin palaa siihen malliin, että kyllä. Se oli P4. Okei, P4 oli tossa. Siellä tulee nyt sitten Tigeri, että siellä nyt tehdään sitten vaihtokauppaa, että nyt siellä on Tigeri sitten. Okei, sinne mennään. No okei, tää on nyt sentään hyvä se, että 76 on tuo repair stationi. Stationi tossa valmiina. Okei, siinä halutaan ilmeisesti toi raato pois kyllä. Aika kova kyllä, että tässä on 2 repair stationia kuitenkin. Mut se
Tigeri selvästi varmasti nyt hakee täältä jonkinnäköistä kulmaa sitten. Okei, tuli ihan tuohon tielle asti. Katsotaas. Näkee tässä sen verran kuitenkin. Kyllä saattaa ehkä nähdä. Eikä 76 oo kyllä mitään tietoa tästä, että... Niin se toi vähän huono kun tästä tolle Tigerille kyllä, että kun tässä on tämä kulma tässä, niin... Mutta kyllä tosta Tigerista luultavasti jonkinnäköinen informaatio on. Ja on sitten käppi päällä. Okei, jymyteen yritettiin tulla yllättämään, mutta ei tulla ihan noin vaan. Karlo, hei! No sun haulikko nyt on pikkasen väärä ase tähän touhuun, se on tuonne 100 metriä roiskia. Ihan niin kovaa ne haulikkaa ei sinne. No ei mitään, Jortani on sitten Snipun kanssa täällä kattelemassa. Jortani, mehän sää eteenpäin, niin mä vähän kattelen sun selkääs. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Katsotaan karttaa, onks täällä mitään. Että täällä on Red Bull. Ja Bulle on sitten täällä kanssa. Mut kyllä täällä nyt Pentti meni sitten. Kyllä täällä on jonkinnäköinen okei, no niin, Bulle tippuu siihen. Nyt sitten Red Bulli tulee tuolta. Toi tiputtaa kyllä molemmat. Ja nyt Red Bulli sitten... No en tiedä, Ballardi on kyllä tulossa nyt sitten tuolta. Onko tästä mennyt Rekoon sitten? Näyttäisi ainakin viivat olevan sitä luokkaa, että... Spelo ja Attackinen sitten pyörii tossa, ottaa kun pyhimyksen kyytiin tosta, että lähdetään vähän rullaamaan. Menee aika likellä, että jos tossa nyt tosiaan... Kyllä siellä nyt ainakin... Oi kun tippuu nyt kyllä sitten ikävästi. Ballardi, nyt sun apuas kyllä kaivattais, muuten toi menee. Nyt lämmittää. Se on kyllä pitkä purku, että Ballardi kyllä kerkee siihen, että siinä ei oo mitään hättiä. Menee punaiseksi nyt, mutta tosiaan, koska se on pitkä purku, niin Ballardi kyllä pitäisi kerätä siinä. On huono menettää. No sieltä tulee strafing run ihan varmuuden vuoksi. Ja tulee ihan... Joo, tulee ihan... Oi, jotta Red Bulli pääsee karkuun, koska Red Bulli antaa siivet. Ja menee sitten ojaa pitkin menee Karlo ja Mieto ja Jordani tuossa tulee Snipun kanssa perässä. Ei täällä... Onks tää Tigeri vielä täällä? Aha, se on vaihdettu paikkaan. No, kyllä täällä on kuitenkin Tikru. Okei, no kyllä tästä nyt jonkinnäköinen informaatio on pakko olla, että kyllä molemmat ampuu sen verran, että kyllä sieltä ainakin paikat on annettu julki. Mitäs tuolla on käppi päällä? Tuleeko sieltä nyt sitten... Aha! No niin, täällä on nyt sitten hippaleikit menossa, käydään katsomassa. Joo, siinä menee. Oi, hyvä kekkeä, aivan loistava laaki sieltä. Hyvä laaki oli, hyvä kekkeä. MVP-meininkiä. Joo, ei sinne mitään, että siellä frontlinea työnnetään kyllä pikkuhiljaa eteenpäin ja siellä on nyt sitten Alpexi laittanut vähän artia tulevaan, että meillä on medium vaunu sitten tuolla, no okei, täältä on tulossa kyllä heavy ja nyt viimeistään on tieto kyllä tästä Tikrusta, just sopivasti tuohon reunalle tuli. Hyvää paikkaa tulee arti kyllä, että siellä nyt, että tossa on yksi heavy, se on se Dolphinin heavy vaunu. Täällä on HTDP4 puskee täällä ja sit sieltä on tulossa Oddin vaunu, mennessä tuonne etelään varmaan antaa vähän tukea. Nyt annetaan Lethalin vaunu ehkä vähän odotella, että antais tuo heavy mennä ensin, koska toi lähtee toi Rekoni kuitenkin ensimmäisestä laakista. Raikasta. Okei, 76 lähtee pikkuhiljaa tosta eteenpäin. Ei lähdekään. Se on toisaalta ihan hyvä, kun Presikkakin vaara on ohi, kun sieltä lähti tosiaan yksi heviä. Ai kun sieltä kyllä. Hyvät on paikotukset. Käydäänhän kattoo tätä meidän iskuryhmää täällä, että uikusloppi putoo sieltä kun kyliä.
Jaa, meillä on näköjään Käddyllekin serkku, että meillä on Keddy täällä. Okei, Karlo, hyvä. Okei, hyvä Karlo. Noniin, toivottavasti sulla on sit singokuteja vielä, koska tossa on tankki. Oi. Jää kyllä nyt ikävästi kyllä KK alle. Mutta info tosta on ihan varmasti ja toivottavasti siihen on myös reagoitu. Kyllä on. Kyllä täältä 76 kattoo sen verran. Ihan suoraan kattoo tosiaan tohon medium-vaunuun. Aha, no Reko-vaunu nyt sit päättää tehdä jonkinnäköisen peliliikkeen. Okei. Joo, okei. Noniin, juu. Yrittääkö tää... Kerkeekö? Kerkee piloi. Oi, kuoli lähellä, mutta... 76 voi putoa jotain. Oi, no Leonardo antoi sitten sieltä AT-ta, mutta... Hyvältä näyttää kuitenkin siinä mielessä, että nyt täältä on tulossa tää 76 ja tuhoaa moottorin. Vai tuhoako? Sen verran pääs vissiin vielä karkuun, et ei saanut... Vai osuuko teloihin? Telat, jotain sieltä nyt kyllä hajos, koska... No moottori nyt ei... Joo kyllä, sieltä mentiin äkkiä korjaamaan vähän No ei kerkee kyllä, se on menoa nyt. Onko siinä? Joo. Ja paikansi vielä itse asiassa. Ois kannattanut kyllä käydä korjaamassa ihan pikkasen vaan, jos se telat oli hajalla ja sitten... Ja nyt. Se on box. Se on Billit Bang. Ei mene. Yritti tosta keulasta vähän. Ei mene sinkokaan. Leonardo, hei. Kyllä säkin oot sen verran varmasti pelannut, että pitäis tietää, että ei se mene tosta läpi. Nyt sieltä sitten... Ei yritä ampua. Se on ihan fine. Nyt sieltä lähtää sitten jotain. Se on... Tikru. Heosporos. Et kai käynyt tekemässä tuhmuuksia. Siellä kuule vissiin käytiin. Heosporos kävi varmaan heittämässä kuule yhden satulan sille rakkauspakkauksen antamassa tiikerille, että on se seppä, koska en usko, että tää 76 on tuhoutunut. Jaa. Ehkä se Tikru kävi hakee sen, mutta ei mitään, rakkauspakkaus on aina hyvä. Mutta siellä on tosiaan toinen Tigeri vielä, että ei tää nyt ihan... Siellä on medium-vaunu tuolla. Letali Gargoyle ja Drago tulossa tuolta kanssa. Onks tää nyt sitten... Onko Spelo ja Ataktinen nyt sitten duona, kun ei oo missään vaiheessa näkynyt, että siellä kolmatta kaveria olisi, mutta... Toisaalta sitä on helppo pelata, jos pystyy pelaamaan puolustuskannalla. Leonardo on nyt sitten meinaamassa tehdä tuhmuuksia sitten. Etkä ei oo tekemässä tuhmuuksia. Vähän näyttää siltä, että jotain tuhmuuksia on kyllä. Selkään tulee 3 laakia ja se on vain mutta ei kyllä kerkee aika nopeasti kyllä kääntämään sitten. Vetää kuitenkin vielä 3 kylkeen, että maksimidamaget melkein siitä kyllä kuitenkin saatiin. Täältä tulee nyt sitten medium-vaunu tohon pointille. Kyllä tää on nyt tää Spelo ja Ataktisen. Ja tää tullaan hyvää tahtia, siihen puoli tuntia aikaa, hyvältä näyttää. Tää on vaan aika ikävän näköinen, kun täällä tosiaan nyt tätä ei saada pois tätä. Siellä on tosiaan nyt sitten yksi OPkin vielä tonne, et ei saada pois tätä selkää niinku suojatuksi. Sieltä tulee nyt sitten Bombing Runi. Aika mielenkiintoinen Bombing Runi vetää suoraan pointille. No joo, ei siinä mitään. Kautsu käänny. Selkää tulee oi ja vielä OPkin sitten pois. Voi. No, ei oo mitään hätiä käppivoimasta, että Ataktinen ja Spelo pitää kuitenkin tota aluetta, niin ei oo hätiä.
Okei, siellä nyt sitten Lethalin vaunu päättää kokeilla jotain. Käydäänkö me katsomassa, että miltä se... Aha, nyt tulee Mitä? Mihin tulee? Siellä yritti Alopeksi nyt ottaa ton Tikru pois. Näkeekö? Oi, kuoliko? Oi, kun tulee hyvän näköistä laakia. Mutta... Toi! Jumalauta, karkoili! Drago on se Mr. God. Oi, nyt tulee sitten kylkeen. Ja siellä on... Ouch! Näitä tuli P4 kylkeen sitten tuolta. Mutta se, että Tikru saatiin pois, sen vuoksi voi yhden medikan uhratakin voiton alttarille. Oi vitsiläinen, nyt no Spelo ja Attack menetti tosiaan. Vaikka veikkaan, että tää on tää sama P4, joka vei nyt 2 medikkaa FL:ltä. Okei, Heosparos on hypännyt sinne päälle tuonne korjaushommiin. Okei, ITR on lähtenyt sitten vähän boss deepimpää touhuun, että siinä on rakennettu käri tonne ihan etelään. Kyllä niitä on pakko se. Joo, kyllä se löydettiin sieltä valitettavasti. Täällä on vieläkin tää. Ikävästi kyllä tää. Rekonin OP, mutta ei se vielä tarkoita yhtään mitään. Linjat on aika hyvät niinku molemmin puolin, että tossa on aika suora linja kyllä HTD:llä. Meillä on medikat molemmissa päissä ja heavy tuolla etelässä. Okei, lähtikö sieltä nyt sitten, se on medium-vaunu lähti tuosta keskeltä, Recon-vaunu lähti Spelo ja Attack tuolta etelästä. Toivottavasti nyt ei sitten aja ihan tohon Tigerin syliin sit seuraavaksi. Ja Dolphinin vaunu. Tällä on kyllä, tällä medium-vaunulla selvästi jonkinnäköinen haju. Vai onko? Niin vai onko? En tiedä, pääsemmekö todistamaan tankkitangoja taas kohta. Okei, no nyt on... Okei, no Ilmian antaa ainakin... Vois Stuartti parka. Nyt ei riitä panssaripuolusta. Oi, kun sieltä kyllä... Tää on nyt tää HTD:n duotankki kyllä vienyt 2 medikkaa jo ja nyt vei Stuartin. No tietysti Stuartti nyt on vähän aina Stuartti, että enpä nyt tiedä onko se niin suuri menetys. Nyt lähtee sitten Heavy keskeltä. Lethal ja Drago. Ja nyt no joo, on täällä kyllä on puolukkaa, on mustikkaa. Nyt on kovat väännöt kyllä täällä. Sieltä JB yrittää KK:n kanssa mennä tohon. Aha, sillä sidotaan sitten. Hei, jos johonkin voimme luottaa, niin kyllä Joonas hoitaa tän. Menin se sanoa, että varjopuoli hoitaa, mutta aika ikävästi tuli kyllä nyt sitten ikkunasta. Oi voi. Tuo käppi päällä sitten. Sieltä tulee kyllä iso veivi, että... Oi! Julo vetää yli! Mä tiedän se joku, joka harjoittelee sinkosotteja seuraavalla kerralla. Joo, oi voi, Julo kun meni tyrimään nyt kyllä aika... Okei, no niin, joo, kun Julo ei osu, niin sit otetaan... Mut ei osu! Ei osu Garrisoniin! Menee ohi! Oi järki! Sandersi... Oi. Nyt sitten Kellergaard juoksee tuohon Garrisoniin. Ai, tulee veivi! Oi. Olipas se lähellä, se oli vähän liiakin lähellä. Nyt sitten Leonardo. Okei. Taitaa Jordani tiputtaa kuitenkin. Leonardo on tonne ja onks tässä... No nyt lähtee sit se Garrison. Oi no just pikkasen myöhään tuli, voi. No meni vaan tiputtaa nyt sit, kyllä nyt sit tarvittais äkkiä uudet suplit ja kaikki mahdollinen. Mut nyt täällä on tultu sitten väliin. Mitäs täällä tapahtuu? Hei!
Ei! Ei! Voi ei. No nyt sieltä tulee sitten vielä laakiakin. Voi ei. Kyllä tämän 76 loru on tässä. Ui kun räjähti ikävästi sinne tuli vähän isompaa tulta ja tuli vähän rakkauspakkausta ja tuli vähän sitä ja tuli vähän tota. Okei, no nyt sitten pusketaan. HTD päättää ottaa kunnon puskun tähän. Oi, kun sumu jäi nyt kyllä ikävästi sinne välikköön. Nyt hakee varmaan tuota OP-ta pois. Nyt siellä on sitten Rekopaunu, siellä on P4. Nyt näyttää kyllä siltä, ettei hyvältä näytä. Onks täällä yhtään kärisööni? No on siellä yksi. On siellä toinen. On siellä Airheadi tulossa ja ton... Voisin väittää, että tuo on kyllä HTDn Airheadi. Voi kun Xorpi tuota ottaa vasemmasta laidasta vie OPn. Voi, missä on FLL vaunut? Tuolla on yksi, tuolla on toinen, tuolla on kolmas. No nyt lähtee yksi vaunu tosta saatiin tuhottua. Subu taas nappaa sen AT:lla. Tätä nyt... No nyt sitten... Heosporot vetis kyllä komeen pitkään tuolta oikein. Antoi niskavilloihin. Joo, kyllä se oli. Se on HTDn Airheadi tossa noin. Oi, kun nyt kyllä näyttää pahalta. Nyt näyttää siltä, ettei hyvältä näytä. Okei, no sieltä on tuotu yksi vaunu kyllä tänne ihan pointille, mutta se ei nyt taida kyllä riittää. Paluu vähän liian äkäseen kyllä nyt toi pointti. Ja iso veivi tulee nyt kyllä Airheadillä sitten. Nyt sieltä saa sitten medium-vaunu, saa vielä kylmää kyytiä tuolta. Oi, kun se nyt palahti sitten HTDlle. Chappeli. Ja nyt lähtee sitten... no niin, no Makupekka antaa sitten singolla tohon kirkokylkeen, niin pudottaa porukkaa sillä jonkin verran. Nyt tulee sitten Greyhoundit tuolta, mutta varmaan törmää kuule... Törmää P4 tossa heti matkalla. Okei, no nyt sieltä okei, no niin. Onks tosta nyt sit, onks tää kyllä siellä on heavy-vaunu sitten. Siellä P4 lähtee karkuun tonne etelään ja toi Rekon-vaunu jää tohon. Jää kuitenkin käppivoimaksi, että aika hyvältä näyttää nyt kuitenkin siinä mielessä, että kyllä tää nyt otetaan kuitenkin takaisin, että tuolla nyt ei kuitenkaan mitään älytöntä määrää oo tota HTD Infantria. Että jos no tietysti Medikka pelkää Tigeria, joka on itse asiassa muuten tulossa tuolta. Et siellä on nyt sitten... Okei, sieltä tulee nyt pohjoisesta lähtee sitten 2 vaunua. Okei, no niin, nyt sitten... Antoko... Joo, kyllä taisi antaa nyt 76. No Mieto taas tulisella päällä ottaa siitä. Ottaa medium vaunun pois. Onko tosta nyt Mieto? Nyt näytä kaikki taitos ja pamauta tohon Rekon vaunuun. Loppuu lippaatkin kesken. Hyvä, kyllä se Mieto on taas tulisella päällä. No niin, sieltä tullaan sitten. No mikäs täällä on? Nyt sitten. Kato, ja sulle, oi vitsi kun jäi vähän lyhkäiseksi. Ei mitään. No nyt siellä on 3 AT:tä. Kyllä se nyt pitäisi jo lähteä, kun ei tuo vaadi kuin 2 ja 9 laakia siellä on käytettävissä. No kato, siitä lähtee Kotka. Oi pikkaseen yli. Ei oo paljosta kiinni. Oi kun sieltä Deiter tiputtaa sitten. Oi kun tippuu kaikki AT:t. Voi.
Ei se mitään. OP luultavasti on vielä tuolla, niin aina voi kokeilla uudestaan. Se on nyt sitten 4 vaunua, että kyllä tää takaisin otetaan. Mikäs se oli? No sitten Jonnu serkkupoika puskee taas muhkuhin kanssa, mutta Ropsu ottaa. Ota Ropsu. Ai vitsilä. Ja Cadryn serkkupoika on sitten myös täällä. Okei, käppi on päällä ja niin se kyllä pitäisikin olla. Hyvä kotka. Anna sille yksi vielä. Anna yksi vielä. Anna yksi vielä. Oi vitsi, menee pikkasen ohi. Voi vitsi, kun nuo rekopaunut on niin nopeita. Eikä sulla loppunut kuulat. Oi. Hei, mutta se rekopaunu on ihan sama, koska nyt se lähti pois käpistä. Elikkä käppivoima menetetty rekonpaunun osalta. Joo. Kyllä varjopuoli. Anna niille sitä hyvää. Nyt tulee sitten. Ja mihinkin tulee, se tulee. Ei osu kehenkään, kyllä pojat osaa. Nyt on hyvän näköistä, hyvä. Kaltsu on siellä tankkikomentajana infantrissa. No niin pojat, nyt mennään. Kyllä me tää otetaan. Hyvän näköistä puskua. Reko vaunu tulee nyt sitten tuolta etelästä kylkeen. Varmaan tuolla kaatteen. Kyllä tästä infot on annettu. Uskoisin näin. Nyt tulee kyllä ikävästi kyllä tuo rekon vaunu. Tästä ei oo AT:ta yhtäkään tässä kentällä. On tossa tietysti 3 vaunua, että musta tuntuu, että nyt oi vitsi, kun se antaa tulla medikalle nyt kyllä kylkiäisiä. Ja info ei oo vissiin tullut, että siellä selässä on vehje. Oi, kun nyt käy kyllä tosi ikävästi kyllä tässä. Oi, ja medikka lähtee sinne, voi piru parkaa. Ei oo mitään infoa tästä rekon vaunusta, nyt kerkee kääntymään. Anna sille, oi ja vetää yli. Miten käy? Ei oo totta! Nyt on kyllä niin onnekas rekonpaunu, että toista näet, et pois selvitä enää tästä. Medium vaunu siinä on sun takana. No niin, tulee sentään jonkinnäköistä reaktiota. Älä sano, että ei oo duo sentään, mutta et sä vois selvitä. Hei, nyt se tango seis. Stuntti seis. Ja siellä pelataan kuule aikaa nyt tällä rekonpaanolla. Voi Jeesus, mä sanoin, jos tää nyt lähtee vielä. No hyvä. Tää on nyt ongelma, että mä oon jättänyt AP antaa sitten tuolta singulla. Onks APlla? On vielä. Oi. Siellä lähtee nyt sit seuraava käppy. Siellä on Luksi tuolla pörräämässä. Nyt sieltä lähtee sitten heavy-vaunu. Tää toinen heavy-vaunu on vielä hengissä. Ja täältä lähtee sitten Reko-vaunu. Duo Spelo Ataktinen. Oi hitto, on kyllä pakko, että pitää hörppyä tää alkaa. On niin paljon actionia. Nyt tulee sitten Bombing, oi kun tulee komeessa linjassa tää Alopexin uskoisin Bombing, niin sieltä lähtee. Ja lähti kyllä, putsaa koko alueen. OP jäi tonne vielä, mutta se, no joo, sekin on kyllä tietysti, sillä saa uuden Garrisonin aika nopeasti takaisin. Nyt tätä kyllä aika pahalta, että mitä? Jonnu ei! Tappo oman koko squadin tohon, voi ei! No OP on siinä vielä eikä se Jonnu! Ja sieltä vie. Oh, kerkee, tulee kuitenkin veivi! Ei voi vitsi, Vatti kuolee, ei saa uutta OP:ta. Voi Jonnu, minkä teit?
Jonnu menee nyt minuutiksi jäähylle, tappo koko squadin ja yhdestä squadin taposta tai oman taposta saa 10 sekuntia cooldownia. Voi, kun on kauhean hyvä jenkki. Laitoitko satula? Laito jenkki satula, laitto hyvää. Oi. No ei haittaa, satula on kiinni. Nyt katsotaan sitten, että kuinka paljon pahaa tällä satulalla saa aikaiseksi. Jos satula on tässä, se ei riitä. Ei riitä ihan tonne, mutta se riittää kyllä. Riippuu tietysti kuinka pitkän langan siihen laitettiin, että no yksi siitä lähtee ainakin. Voi, kun näytti hyvältä, mutta no ei tässä mitään, vielä on kuitenkin. Zero otti sitten lentävän lähön ja meni kirkolle. Zero meni isolle kirkolle. Okei, nyt sitten kannattaisi varmaan kerätä vähän sitä poweria tonne linjan eteen ja mennä sitten yhdellä rysäyksellä oikein kunnolla. Mä pelaa kyllä aika pelokkaasti kyllä nämä vaunut täältä. Tossa on yksi tiikeri. Tossa on medium vaunu. Ja toinen medium vaunu on tulossa. Ei tänne tiikereitä kuitenkaan ole kentällä ihan älyttömästi. Joo. No kyllä täältä vielä pystytään koukkaamaan, että Joo. Jortaadi siellä vähän kattelee meininkiä. Laurus tuolla sanoi, että 3 hörppyä kylmästi ja meni juontalle jos sanat sekasi. Meni ihan senat sakasi. No sehän ei mitään haittaa. Kato, pitää ottaa vähän enemmän, niin kyllä se siitä suoristuu. On se hyvää. Okei, tiikeri tulee nyt sitten pointille. Veikkaan, että ei itse asiassa jää tohon, ei ottanut tohon kulmaa. Nyt mitä ampuu? Oi, nyt saa sitten osumaan sieltä. No ei mitään, sillä on rekovaunulla. On repair station, ei hätiä mitiä. Okei, Dolphini meni nyt tohon hillin päälle sitten taas kattele. Joo, toi on hyvä paikka. Siinä näkee aika hyvin kaikki edelleen. Mä veikkaan, että toi P4. Okei, no nyt siellä ainakin yliammutaan, että kato, tuleeko tupla? No ei tietysti auta. Toi P4 nyt ei auta yhtään mitään tossa. P4 ottaa ensimmäisen laaki. Tikru. Eikö mukaan näe? Tuollahan se on ihan päällä. No toi osuu torniin. Oi, kuule Tikru, älä sä rupee riehumaan, että et sä tolleen kuule voita yhtään mitään. Nyt kerkeekö ampua vielä tosi kerran? Ei kerkee. Ei valitettavasti. Nyt sit katsotaan onko Dolphinilla. Ei oo repair station. Siellä on suppet kyllä sinne varmaan rakennetaan nyt repair station. Ja sit seuraavaksi siellä hypätään sitten kaikki pihalle. Ja kyllä siellä repair stationin selvästi nyt halutaan, että kyllä tossa tuplashottia haetaan, että beitataanko tätä P4 nyt sitten sillä, että P4 ottaa ensimmäisen laakin ja sitten tiikeri finissaa homma, mutta nyt ei oikein auta. Nyt vaan toivotaan, että tänne. Okei, no niin nyt sieltä tullaan sitten taas. Joo. Okei, no ei se. Nyt ei mut. Nyt voi olla muuta, että kyllä kerkee piiloon, mutta aika röyhkeästi tuli kyllä, että haluuks tää yrittää nyt sitten ei, joo, sä voit yrittää sit toiselta puolelta kyllä tiikeri, mutta et sä näe tonne mitään, että et sä mene ihan tonne. Okei, no nyt on sitten muuten, tässä on hotelli laittanut kolme vaunua niinku rivikköön, että nyt ois sitten. Okei, se oli aarati. Se oli aika hyvä aarati. Nyt sitten en tiedä kuka, joku veti tankkia justiinsa etupeltiin, mutta en tiedä. Okei, no niin joo.
Oi, kun hyvin vetelee kyllä. Seldirin siellä taitaa olla nyt tuolla. Oi, kyllä. Joo. Seldirin siellä taitaa. Joo, okei. Mä en oikein tiedä mitä tää. Oi, kun kävi lähellä. Hyvä oli yritys. Siellä tullaan sitten rekonvaunulla. Siellä nyt on muuten sitten pumataksi käytössä. Sieltä tiputetaan 1. Ja merkki tulee, kyllä Alopeksi on tämän nähnyt. Okei. Mielenkiintoinen Polpigrani. No, ei siinä mitään. Kukin tallaa tyylillä. No vitsi, tonne Dolphini kyllä tarttis kyllä ton. Okei, nyt antakaa sitten tankit saamaan vähän painetta. Joo, täsmä on sun harvi painetta, että se ei tuhoa mutta oi, kyllä. Joo. Mä en ymmärrä minkä takia toi P4 tuossa yrittää, koska et sä saa sitä menemään siitä läpi. Ihan sama kuinka yrität. Oi! Jonnu ei saa osumaan tankkiin, mutta tiputtaa ukoa tossa kun oli hypännyt eteen. Aika kova. Joo, sitä OTD-jätkä kyllä niinku uhraa niinku verta kyllä sitten pitääkseen nää tankit hengissä. Ja näillä tankeillahan jos FLL ei saa näitä tankkeja pois, niin Chappelia ei tuu saamaan. Se on varma juttu. Jos jokin on varma, niin se on se. Joo, tässä nyt tosiaan, että täällä yksi pakittelee P4 täällä ja vähän etsii. Jonnu, kyllä säkin oot sen verran pelannut, että kyllä sun pitäis tietää, ettei se etupellistä läpi mene. Hetkone. Petikö kylkeen? Ei osu pelaa. Kahdeksan minuuttia aikaa saada käppi päälle. Voi, nyt siellä sit mennään. No ei mitään, siellä on onneksi rekonvaunu kattelemassa tilannetta. Tulee streifiä, se en tiedä kenen streifi oli vähän erikoiseen paikkaan, kun ei ketään ollut näkyvissä. Rekovaunu saa aika hyvin pidettyä ton. Aha, joo, okei. Joo. Mikähän tässä on ideana? No, sieltä tulee nyt Zero ja Maku-Pekka tulee sitten katsomaan tilannetta. Tässä ei vissiin kuitenkaan ei oo, siinä on. Nyt otti sitten 76 otti osumaan jostain, mutta ei haittaa, se osu tykkiin. Okei, ei ollut tiikeri ainakaan. Hakiks tää nyt sitten tää P4? Kyllä tää P4 haki. Ei! Älä sano. Kyllä. Se lähti. Voi. No nyt täällä tullaan sitten. No ei keretty. Rekonvaunu. Toi Spelo tulee yksin tuolla. Nyt siellä on Garrisoni. Onko se Zero, ootko valmiina? Kylkeen tulee 2 ukkoa. Voi. No tässä vielä näyttäisi ihan että kyllä täältä niinku pohjoisesta on päästy läpi. Nyt sitten Mieto. Onko sulla sinko kädessä ja antaa vähän sitä hyvää. Ja varjopuoli sitten toteuttelee kyllä nyt kyllä HTD työntää kaikki nämä vaunut tähän pointille ihan vaan siitä syystä, että toi käppi ei yksinkertaisesti se ei mene. Ja pahalta kyllä näyttää kyllä, että kyllä HTD:llä on aika vahvasti hallussa kyllä tää, että liian vähän aikaa tehdä pidempiä koukkuja oikein mistään ja
ja heavy-vaunuja. No sieltä on nyt tulossa yksi heavy-vaunu, 5 minuuttia aikaa, käppy päälle. Kyllä siinä kerkeä vaunuja tuhoavaa, varsinkin nyt kun nämä P4 tuonut itsensä aika tyrkylle tähän kyllä. Sitä jäi pikkasen lyhkäiseksi Miedon kuti. Kyllä voisin väittää jo tässä vaiheessa, että nyt HTD:llä on kyllä niin vahvasti hallussa tää pointti. Kyllä tää taitaa nyt kyllä peli päättyä 3-2 HTD:lle. Liian vähän aikaa, et vois tehdä enää mitään oikein kunnolla. Ei oo oikein kunnolla mitään spawnejakaan, mistään ei oo päästy läpi. Aha, sieltä tulee sitten duo-vaunu tuolta P4 tuolta etelästä. Toivottavasti tästä on jonkinnäköinen tieto, koska jos ei oo, niin tää voi olla... Okei, no ainakin osumaan sieltä tulee. Kyllä on tieto. Ajaa ihan suoraan päin. Joo, kyllä. Ja sumu tulee nyt sieltä. Kyllä. Sato osuu teloihin, vähän näytti siltä. Sehän ei haittaa. Ja sumu, onks sulla kolmasla? Onhan sulla kolmaslaakin. Se osuu torniin. Joo. No niin, sieltä lähtee P4 on putsattu alueelta pois. Mutta vähän kyllä pahalta näyttää. Ei pääse oikein eteenpäin, ei oikein millään. Nyt tulee Airheadi sitten, HTD hakee 4-1. Nyt kyllä kuitenkin FL:ltä kyllä kanssa myös 4 vaunua tossa niinku aika komeessa rivikössä. Katsotaan, seurataan tilannetta. Se on kyllä... Tiukan näköistä meininkiä kyllä. Nyt siellä räjähti jotain sitten isosti. En tiedä oliko Reko-vaunu. Ei kun se taas olisi Repair Station. Okei, no Airheadi ei kauaa elänyt. Kyllä siitä tieto saatiin kyllä välittömästi. Mutta toi Dolphinin heavy-vaunu kyllä tarvittaisi nyt tonne. Vai ollaanko todettu, että kyllä tästä 3-2 tulee HTDlle, niin ei haluta antaa ainakaan sitä 4-1, että jätetään ellei sitten toi heavy-vaunu kattele sitten tänne jonnekin. Kyllä Zappeli on niin hyvässä hallussa kyllä, että ai että. Sieltä lähdetään sitten puskemaan. Siinä oli satula kiinni. No sillä ei kyllä saanut mitään. Okei, yrittääks täällä... No niin, kato, sieltä P4 haki kulman tähän. Se osui tykkiin ihan suoraan. Nyt räjähti jotain, se oli Alopexin, oliko P4? Oli P4, kyllä sieltä yksi vaunu saatiin pois. Minuutti jäljellä, jäkittää, mediumi lähtee tosta. Yksi sieltä saatiin pois, mutta se ei vaan riittänyt, että... Okei, no nyt siellä oli sitten boss-tyyppi, se oli Stuart, P4 oli ottamassa vastaan. Joo, kyllä tää pelataan nyt sille. Aha, no nyt sieltä tulee sitten... Mitäs Commanderi meinaa? No oikeastaan ihan sama mitä Commanderi meinaa, koska Garrisonia ei saa enää pystyyn. Ja taitaa
Siellä oli kommanderien taisto ja Alopeksi taisi tiputtaakin sitten. No tuo on rakennettu Gary nyt sitten taakse. Täällä menee edelleen tää P4 menee täällä. Ojaa pitkin hakeeko nyt sitten kulmaa tuohon FLL:n medium vaunuun, mitä täällä menee. Ja aika hyvin kyllä, joo kyllä. Tuolla selvästi nyt haetaan kulmaa siihen medium vaunuun, että oi! No se ei kauas päässyt kyllä, että joo, siellä sitten toi puolustava heavy-vaunu sitten tiputti kaverin, että joo, että voit sä tulla sieltä, mutta et sä poika pitkälle pyri. HDD on ottanut hillin haltuun ja itse asiassa kello on jo niin paljon, että HDD voittaa 3-2. Erinomaista pelaamista tässä lopussa kyllä HTDn tankeilta, että peittas tosi hyvin FL:n vaunuja silleen, että yksi medium vaunu sitten haki niinku kulmaa tohon hillillä olevaan heavyin ja napautti kylkeen sitten. Et hyvää pelaamista molemmin puolin, että tässä oli ihan tapahtuman rikas peli. Oi, ja sieltä Tikru puskee päälle ja tuossa pentin vierestä ottaa sitten medium vaan. Nyt tulee bombing runi. Se on HTD:n uskoisin. Tuskin vetäisi ihan tuolle. Oi kun Kina jäi vielä viimeistä pommia alle, voi. Nyt sitten Tikru puskee vielä ja rupee kello tikittämään. Ottaako Maku-Pekka vielä itselleen tästä herkkupaloja? Kyllä tässä vaiheessa pitäis... Okei. No. Okei, Tikru ei tästä tykännyt selvästikään, että täällä Sinko heilu. Oi! Kyllä, sieltä vielä otetaan. Kyllä, se on GG. Ja niinhän siinä kävi, että HTD vie 3-2. Halusi kukaan sanoa mitä tahansa. Jossain vaiheessa näytti jotain niin hyvältä, mutta sitten tapahtui jotain. Päästikö sitten vähän tankilla? Saatiin noin tankki ylivoima pois tosta FL:ltä, että niillä aika pitkälti hallittiin tota peliä. Ei mitään, hei. Se meni ihan hyvin. Kuitenkin, että ei ollut mikään 4-1 häviö. Sekin on jo jotain. Täytyy kuitenkin muistaa, että nämä on kovia ja HTD on myös nostanut tasoaan tosi paljon viime peleistä. Että ei hävitty todellakaan huonolle ja 3-2 on myös ihan hyvä tulos. Mutta tosiaan peli päättyy HTD:lle 3-2. Ensi viikon sunnuntaina on harjoituspeli E-Jigiä vastaan, joka nousi tästä samasta divarista, missä FL:llä on nytten, niin nousi siitä ylempään divisioonaan ja sitten pelataan harjoituspeliä tätä E-Jigiä vastaan ensi sunnuntaina. Katsotaan saadaanko siitä sitten striimiä päälle. Mutta minä kiitän, minä kuittaan ja minä toivotan teille kaikille hyvää yötä ja me palaamme toivottavasti jo ensi sunnuntaina FLL vastaan E-Jigi. Se on hyvää yötä ja kauniita unia.